맛있다 다르게 많아 1인 나눠먹 숙대다 선 그랑 숙댄 달 뒤도 이랬고 싸서 보이고 오나요 있는 다방이 싸라다 숨이 안 다오로 바이크니 하고 싶어 로리 숨을 안타 Thanks. Tiina. Bändi. Tiina Ruuska, moikka. Moi. On hetki aika, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki asfaltilla kiiltää. Joo, kyllä. Ihan piti laskeskella, että 26 vuotta sitten olin täällä suorassa lähetyksessä, semmoisessa kilpailussa kuin Iskelmä prinsessa. Ja silloin sijoituin silloin toiseksi. Ja tosiaan tämä paikka on mulle siinä mielessäkin merkitykselle, että tässä ympyrä sulkeutuu, kun ollaan täällä sitten tänään nauhoituksissa. Että tässä herää monenlaisia muistoja. Eli se on oikeastaan ollut semmoinen kuin starttinappula mun laulajan uralle. Mites sitten, jos puhutaan orkesterista, joka skeikkaa tätä Rosetta, niin millainen tausta teillä on? Oikeastaan siitä, jos miettii sitä 26 vuotta taaksepäin, että on itse niin kuin aloittanut laulajana, niin sitten siitä oikeastaan vuosi sen jälkeen niin perustettiin Rosette-orkesteri, eli ammattiorkesteri. Eli vähän keikkailin kyllä jo aikaisemminkin oman bändin kanssa, mutta ihan eri nimellä ja eri kokoonpanolla, mutta tosiaan 25 vuotta sitten Rosette sit sai alkunsa. Ja Rosette voi hyvin tänäkin päivänä ja Rosettea kuullaan sitten tässä ohjelmassakin, että he säästää kaikkia näitä artisteja ja on hyvin voimallisesti niin kun menee hommassa eteenpäin. Että mä sitten aina välillä hyppään sivutoimisena laulajana, kun teen nykyään muitakin töitä, niin sitten mukaan. Et hieno seurata sitä näin perustajan jäsenen silmin. No miten sä sanoisit, että tämä ala on muuttunut tässä sun uran aikana? Kyllä siinä muutoksia on tapahtunut. Mä oon saanut elää sitä 90-luvun sellaista iskelmämusiikin buumia, että silloin oli paljon iskelmäpainotteisia ohjelmia niin radiossa kuin TV:ssä ja aloittelevan artistin oli ehkä jotenkin paremmin tai helpompi päästä niin kuin ihmisten tietoisuuteen, koska oli nimenomaan paljon näitä erilaisia TV-ohjelmia. Ja sitten totta kai se vaikutti myös sitten siihen kenttätyöhön, eli sitten oli paljon tietysti ravintoloita, missä päästiin esiintymään ja oli ehkä enemmän myös tilaisuuksia monipuolisesti, jossa pystyt niin kuin iskelma-artistina menemään esiintymään. Eli se oli värikkäämpi ehkä se kenttä, kun se on tänä päivänä. Että nyt täytyy hyvinkin tarkkaan sitten miettiä, että minkälaisella systeemillä bändi saa töitä tai artisti saa töitä. Että artistin jopa täytyy myös miettiä, että riittääkö se keikkailu enää pelkästään vai täytyykö hakeutua esimerkiksi musiikkiteatterin puolelle. Eli kyllä siinä vaan täytyy niinku keksiä niitä keinoja
saada siitä leipä. Mutta on muuttunut, mutta näinhän se menee. Maailma muuttuu. Niinpä. Maailma muuttuu ja mekin muututaan. Kiitos hei haastattelusta, Tiina. Kiitos. Hieno ohjelma, Tiina Suun. Joka tuolla toisella artistia saa klubman. Eli vitsi, piekki. Thank you.